KX-Z210 on tehokas ja ketterä energiapuukoura, joka soveltuu raivaamiseen, puiden leikkaamiseen sekä maisemointi- ja puistotöihin. Kouraa voidaan käyttää useimmilla pienkuormaajilla, kurottajilla ja liukuohjatuilla kuormaajilla. KX-Z210 soveltuu hyvin raivaustöihin peltojen reunoilla, teiden varsilla sekä tonteilla. Koura on loistava työkalu harvennuksiin sekä maisemointitöihin. Sillä poistat helposti ongelmalliset puut ja oksat. Myös pusikoiden raivaus on tehokasta ja siistiä. Koska koura sopii kokonsa puolesta alustakoneisiin kokoluokassa 800 kilogrammasta ylöspäin, voidaan sitä hyödyntää paikoissa, jonne suurempi alustakone ei sovi. Tällaisia tilanteita voi olla esimerkiksi pelastus- ja raivaustyö paikassa, jonne isomman alustakoneen toimittaminen on haasteellista. Kouran terä on helposti irrotettavissa, jolloin kouraa voidaan hyödyntää kuormaus- ja asennustöissä. Roottorilla varustetulla KX-Z210 työskentely on ketterää. Kouran saa myös tilattua ilman roottoria. Kouran paino roottorilla varustettuna on 250 kg ja ilman roottoria vain 190 kg. Kouran avauma on 670 mm ja sen suurin sallittu työpaine on 300 baaria. Huomioi, että roottorin suurin sallittu työpaine on 250 baaria. Terä on terävä molempien leukojen suuntaan, joten puun voi katkaista kummaltakin puolelta yhtä tehokkaasti. Suurin suosittelemamme katkaisuhalkaisija on 210 mm. Jotta voisit huoletta käyttää kouraa, tarjoamme sille 1 vuoden takuun. Kysy rohkeasti lisää asiakaspalvelustamme. Lisätietoja osoitteesta kx-treeshares.com. Tilaa tämä kanava, sillä lataamme tänne informatiivisia videoita tuotteistamme.